Löytyykö elokuvatarjonnasta kiinnostavaa elokuvaa? Joo, löytyy. Kiinnostaisikohan toi lapsia? En mä tiedä. Toi vaikuttaa kyllä kiinnostavalta. Mut eiks toi vähän pienemmille lapsille? No, meillähän on sen Nelli, sehän on todella pieni, niin eikö voitais katsoa joku vähän pienen elokuva? Ei kuitenkaan mitään aikuisten elokuvaa. Joo, mutta vois ehkä jonkun vähän vanhemmille tarkoitetun elokuvan katsoa. Ei kun tää on ihan hyvä. Joo, mitenköhän se Linnea pärjää niiden ruokien kanssa? En mä tiedä. Varmaan ihan hyvin, se vaan tarkistaa, että meillä on kaikki ruuat elokuvaa varten. No, meillä tulee vähän kiire. Meidän täytyy aika nopeasti valita, mitä elokuvaa me katsotaan. Koska meille on kuitenkin tulossa se elokuvavieras. No, mä menen katsomaan, pärjääkö se Linnea niiden ruokien kanssa. Okei, mä jään katsomaan tätä elokuvaa ihan hetkeksi. Okei. Linnea, pärjäätkö herkkujen kanssa, tai siis ruokien kanssa? No mä oon just menossa katsomaan, että onko meillä kaikki ruuat, kun meillähän tulee se elokuvavieras. Aivan, mut mä kysyin, että pärjäätkö sä? Enköhän mä pärjää, mut voithan säkin tulla. Mutta muistithan sä laittaa hampurilaiset uuniin? No, mun täytyy vahtia niitä, ettei ne pala. Mutta joo, enköhän mä muistanut. Ootas, kun mä avaan tän uunin. Joo, kyllä. Mä sen hampurilaisen onneksi uuniin muistin laittaa. Hyvä. Ei kai se oo palanut. Ei. No, okei, laitetaan uusi. Joo, laitetaan uusi. Noin. Nyt siellä on uusi. Eiköhän noi rupee olemaan jo valmiit? Joo, eiköhän noi rupee olemaan jo valmiit. Ainakin noi Ranskan perunat saattaa palaa, jos niitä ei ota ajoissa uunista pois. Niin, tai siis mikrosta. Niin, tai no toihan on uuni ja mikro. Niin on. No, hetkinen. Joo, tuolla on ne mun laittamat popcornit. Tai, no joo. Itse asiassa tuolla on vaan popcornin siemeniä, kun mä en ois vielä laittanut niitä uuniin. Noin. Eiköhän noi kaikki rupee jo olemaan valmiit. Ainakin toi pizza varmaan rupee olemaan jo valmis. Mä voisin laittaa ehkä sushia, mä tykkään niistä. Okei, mä laitan nää popcornit. Noin. Joo, nää on valmiit. Okei, sit mä vaan laitan nää popcornit uuniin. Tai siis, no, ei se nyt oo väliä. Ai niin, toi kakku. Se näyttää ihan hyvältä. Kakkua tuli. Nam! Hei, älä vielä syö sitä. Se on vierasta varten. Tai siis, no sitten kun se vieras on tullut tänne, niin aloitetaan kakun syönti. Pöydällä ei oo kyllä tilaa kakulle. Onneksi herkut on valmiina. Koska se vieras taitaa saapuu ihan kohta. Mä voisin mennä vastaan sitä.
äiti, mulla on nälkä. Okei, kulta. Mitä haluat? No, vaikka hampurilaisen, se on täyttävä. Okei, se maksaa 1 euron. Mä menen nyt tekemään sen, niin voit maksaa sitten. Noin. Tässä on tilauksenne. Ja nyt maksakaa. Joo, äiti. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos ruoasta. Ole hyvä. Oh. Anteeksi. Ei haittaa. Joo, tossa on teidän talo. Onpa hieno. Joo, se on maksanut miljoonia euroja. Onko se teidän? No, siis, kyllä mä asun siellä. On se meidän. Mulla ei ole varaa tommoseen, mä asun metsässä. Ai, asut vai? Tai no siis, onhan mulla siellä puutalo, mut en mä nyt varsinaisesti asu niin kuin, talossa. No asuthan, jos sä asut puutalossa. Ei kun niin. No, joo, mennäänkö nyt sisälle? Joo, siellä on itse asiassa valmiina kaikki herkut, tai siis ruuat. Mennään vaan. Äiti, tuutko perässä vai tuutko nyt? Ei, kun mä jään tänne ottamaan, jos jollekin tulee nälkä. Siellä sisällä on ihan tarpeeksi ruokaa, joten tuskin kukaan tulee tänne kioskille. No, mennään sitten. Avatkaa ovi. Joo, kumpi meistä avaisi oven? Avaa vaikka sä. Mä en oikein jaksa. No okei. Sori. Ei se haittaa. No, voitko vähän väistää? Joo. Mut onko nälkä? Meillä olisi popcorneja. Ja maitoa. No, mä voin ottaa molempia. Onhan mulla jo nälkä. Itse asiassa mä en kyllä saa syödä silloin, kun mä oon vuorossa tuolla kioskiautossa. Niin juuri. Töissähän ei saa syödä. Kun vaan vapaa-ajalla, mutta onko sulla edes vapaa-aikaa? No ei. Mä joudun olemaan koko ajan töissä ja katsomaan, että milloin tulee asiakkaita. Okei. Tässä on niinku kori. Joo, mä voin laittaa tohon ne ruuat, niin ei tarvi kantaa tassuissa. No joo. Noin. Näin. Oli hyvä idea antaa kori. Niin. Kun olisi ollut vaikea kantaa tassuissa 2 ruokaa. Niin. Ihan hyvä, että teillä on kori. Niin. Mut onko sisälle tulossa ketään muita? On. Se yksi tyttö on tulossa tänne. Okei. Tuu, mennään sisälle. Au.
Jopa se on ruuhkaa, mäpä menen pois. Kaikki on näköjään valmiina. Mennään yläkertaan. Linnea, kuka noi tavarat on tohon laittanut? Teodora. Joku taisi huutaa mua pindiin, niin mä menen. Voitteko väistää? Joo. Sori, Nelli. Ei se mitään. Daisya. Onpas Esmeralda ollut pitkään kylvyssä. No, niin on. Eikö ois jo aika tulla pois? Joo, mä olin turhan pitkään. No, eipä mulla oo tässä sit mitään tekemistä. Kun sohvalle ei oo ehkä mahtumassa muita, niin mä voisin ottaa päiväunet. Sori, Linnea. Ei se mitään, Daisya. Mut ei ois kyllä tarvinnut töniä. No ei. Kuinka monta tonne sohvalle oikein mahtuu? En mä tiedä, mutta kyllä mä ainakin haluun sinne. No, ehkä 3 tyyppiä mahtuu. Joo, taitaa mahtua. Niin mahtuu. Missä se elokuva on? Tossa. Mä voisin mennä tänne. Mä voisin olla tässä. No, olipas lyhyet päiväunet, mut kyllä mäkin herkkuja haluun. Mäkin haluun herkkuja. Oho, popcornit on näköjään jäänyt uuniin. Oho. Hei, kuka haluu popcorneja? No, ei kukaan meistä.